No morjesta jätkille. Tänään otetaan muuten tokkeen vastaan 150€ tokeni. Et tätä videoa ei kyllä kannata missään jätkä. Tästä tulee varmaan ihan sairasta ja tällä lailla. Mut joo, mä laitan Dokketasin YouTube-kanavan tohon deskriptioon, niin ikään kautta haltuun Dokketas, jos ette tiedä siitä jätkästä. Pitäisi tietää. Ja muistakaa laittaa koodi arskitensappi, se on ainut tapa, miten te voitte ilmoitteeksi supporttaa mua rahallisesti, joten käykää kaikki pistää sitä koodi arskitensappi. Juu, ei mulla muuta. Ja me mennään suoraan jatkoon. Okei, no niin, kuuntele. Mä otan first of five, ping pong, sopiiko? FT5, PP, joo käy. Joo. Okei. Okay. Ollut siellä kauan päällä, pizzaa, kebu, joo, mitä vaan, ei enää aset, nää aset. Joo, löytyy. Aika, no niin, ja sit lähdetään työstää. Joo. 150 tokeni. Mä pistin tota mun PayPal valmiiksi tohon. Okei. Ei, ei, mä olin tullut tänään ohjaimella, joten tiedätkö mitä? Ei, mulla on yksi nolla tässä, mitä haluakaan! Oh, no. Eikö mä pystynyt puilunaan, mä en jaksa, mä olin tällä teknisiä ongelmia, tiiäksä. Kyllä, kun tulee turnaukset, ei oo epikehu sille, joo, oota hetki, jotain. Okei. Okay. Ai, iso. Tulee lyhyt video, bro. Okei. Mä jaksa. Mulla on hyvä striikki, mä voit viimeksi tosi jalaffan. Mun on pakko vaittaa sut. Ei oo mikään, mun pakko kun kuolema, bro. Ai niin! En mä jaksa. Okei, mitä ne sotit on? Mä hävin tätä. Oh! Okei, mitkä tyyppinen? 2-0! 2-0! Laskettiinko se oikeesti? Joo, mitä? Okei. Älä nyt tässä vaiheessa. Kyllä nyt mut alkaa tryhiä. Sä nekin pyörittelet mä. Siis mitä? Mä oon pakko voittaa tää. Mä en voi kusta. Mä kusin. Kusitko? Joo, ei tässä ei oo mahdollista. Mä en jaksa. Okei. Tuu vaan. Täs mä oon. Tuu vaan. Täs mä oon. Tuu vaan. Mitä tuu vaan? Voi kaikki palaa silleen mitä haluaa, okei? Tottakai. Ei yrittänyt tulla, ota iisi. Ei, mitä? Siis mä en saa hitattua sua. Legit. Sä oot liian hyvä. Oot sä mekansin boomeri? No siis... Se selviää tän videon jälkeen. Käy kyllä jaksa. Katso, mä sukkaan edittejä. Tärkeet. Hengitystauko tähän näin quick time. Okei. Eiks meillä muuten minee tässä? Ei se varmaan niin justiis oo. Ei mitään minee, mitä? Joo, no se on menee liian kämppiviksi silloin. Okei, sulla on niin pyörä, sä pystyt vetää tommosi. Oh! Mitä räkää? Läpä, easy. Ai. Ai, sulla on tärrää, sä liikkasit just. Ei mun tärrää, vaan mun tärrää siinä ykkösessä. Okei. En mä jaksa. Full box! Okei! No okei, mä ehkä jopa boksasin ihan hyvin. Okei! Okay. Full piece! Mitä okei? Okay. Mitä noita voi käydä? Noita koet aikaisemminkin, bro. Pääsee vaan lipsattaa. Monsterit löytyy. Tää verran tän järkeä. Joo. Full piece! Oi, mä annan ton sulle. Okei, 2-2. Videon katsojat, kuten huomasitte, tää on feikattu, mä annan Arskalle just tapon. Tuo on tahallinen. Tahallinen chatti. 2-2. Mä otan kirin, mä kirin vielä. Au! Ei playsannu. Ei playsannu. Saattaa mun Beyblade Discordista. En mä jaksa enää vielä sanoa. Tuu vaan. Mä vedän, mä pelaan täällä boksiin. Siis no ei tässä mitään muuta kuin mä en jaksa. Oi se neitsi! Se oli auki. Mulla on kotkan silmät. Yks kotka tohon. Onks toi Frey sun mielestä? Ai mikä? Big Arska voittaa mut näin vai? Big Arska rokkailee tällä hetkellä, rakkaat ystävät. Boomer 23-vuotiaasta vastaa tiputti just mut. Tää on 150 tokeni, mulla on pakko pelaa, mä en halua kusta.
Mä äsken ei ollut mikään ongelma. Paintball-saltos. No joo. Oi sen, ui. Sä saat kyllä hakea angleja hyvin. No siis, tässä ei mitään muuta tota. Tää on vaan niinku peliäly. Niin joo. Peliälystäkin ja tälleen. Okei, molemmat on cracki. Cracki! HB check. En mä sano. Ringin plus. Okei. Siinä! Okei. Mitä sä oot kuollu? Mitä? Mä oon pitänyt sit taaske. Mä en tiiä. Okei. Ei. Et me muu kustutunut. Hei, mä en pysty tähän. Mitä? Oot hokees bros, mitä hakee mut vähän niinku tälleen. Käytännössä. Yksi edittien vaan on box. Ja missä sä veet? Mä oot siellä. Ei mä en jaksa, mä en pysty tähän. Dokke. Box! Ei nyt tänne näin. Tänne näin! Tässä mulla. Mä en saa sulta seiniä! Elämä vanin lifei. Se pitää muistaa. Mä en saa! Mä en saa seiniä. Oi! 4-2! Mä en voi kusta tätä! Mä en voi kusta tätä! 4-2. Ei. Mä näen ping-pongia, rakkaat ystävät. Ei, mä en jaksa. Mä en jaksa. Oli mukava. Tässä on videon outro meneillään. Oli kiva, että kuulostaa vielä tänne. En mä jaksa, mä en pysty. No, en mä nyt tiedä. Mun pitää pelaa rauhallisesti. Ei, miten ei tätä hyvin? Pitäisikö ottaa nopea klippi tähän loppuun? Ota vaan. Sitten. Ei rakenna! Mä en pystytä. Oh, wow, wow. No niin, lopetetaan tää jo. Lopetetaanko? Missä sä menet? Joo, tää on tää, bro. Mä en jaksa tällaista pelillä, mutta mä tuon hakeen. Okei. Ui! Mä en jaksa. Mutta toivon myös vastusta tähän näin tässä samaa, tietsä? Mhm. On mä jaksa. Mä pelottan noissa sotit enemmikseen. No näin ollaan tota harjoiteltu vetämään tällaista. Kato kun sä ei toi, se on kriisi kun se yhdet kohta tossa toi. Mä pystyks mä ottaa nyt piikeen vaan kuollutkaan? Mä pystyy. Mä oonkin pitänyt pelottaa nää mun vikat raat. Missä sä oot? Tässä näin mä olen! Mä vielä tulin pois mun piilopaikasta. Tulit vai? Noniin. Okei, otetaan nyt. Sieltä. Ei! Ei, ammu läpi! Ammu yks läpi! Au! Oh, sä oot noin lovi! Mä sanoin mua 5 HP:tä vuoden! Ai oot vai? Ei, mitä? Okei, no niin nyt ei enää mun vetää noin tota. Arska niinku tärrää, arska tärrää, kun se niinku kuvaa videoita. Mun ainut rahat. Oh my god. Ei rakenna. Yes! Pingpongille! Mä tasotan. Juu. Okei. Mä en jaksa. Hyvä. Mä en jaksa. Mä oon lovi. Oot säkin varmaan. Ja taas. Lähetään varmaan tuota nukkumaan ja tälleen. Mä jaksa. Okei! Okay. Ykkönen. Pehmennetty. Tos erikin sä tykkää, tuu vaan kevraa! Tää alkaa tämän muksun taikoi. Haluaa. Oh! Mä
en jaksa! Mä oon laki. Kaiken tän jälkeen voitat mut niin. Voitan. Jätti, me ei mitään käyttämään tota, no. Kai se on alkaa pelaa pikkuhiljaa. Okei. Ouu, sä paskat mut. Okei, hyi sä annoit mulle, mä myönnän. Peace. Mä en jaksa, mun on pakko ottaa yhden liidin. Okei, okay. Sit taas pelaukseen. Tää taas alkaa työstä. Mä en ymmärrä! Voi pahuus! Sä et nissaa oikein. Mä en voi kuolla enää. Ja taas aletaan pelaa sit sitä, just sitä. Okei. Okay. Okei. Okay. Ihan että tää peli ampuu. Ei, sukis mä! Äijä lähti tarppumaan, bro. Ei tää mikään tuolla sen. En mä jaksa. Uhu. Haitti. Voi vitsi! Tärkeet. Onko täällä full base? What? Mä en tiedä, tää peli vähän tota... Näyttö sammu niin sanotusti. Joo. Okei, okay, nice. Tärkeä sotte. Hittasin muuten äsken, et en vissi. Et. Allaki. Mika. Mitä helvet? Full piece! Oh my god! On sulla nyt kaikki. Tää on mun! Ei! Mä en jaksa tiiä! Miten mä pois tosta? Mä en tiiä, sä oot hengissä! Mä en tiiä! Onneks tässä on loputon ammoja tälleen! Hei mä sen tää koko yritin tulla ylös! No ei, mä oon niin lovi ja pysty! Mäkin on lovi, ihan kun mulla on 500 HP tällä hetkellä. Ihan kun mulla on joku... Mä tuun. Silloin. Ai mä uskalla. Tästä nopeena niin. Kringi on tiputtunut alas. Mä en jakso! Mä en pysty tää, mitä mä hävisin? Mä en jaksa. Pistä peiväli DM, mä en mut jaksa. Mutta se on siellä, se on jo siellä valmiina. Joo, no ei mulla muut. Turpaa tuli. Parempi turpaa voitti. Turpaa tuli. Joo, kiitos vaan laitan sulla. Noni. Ei mä moro. Moro, jos ei tuu raa, niin mä otan yhdessä tekemistä asut. Joo, no niin, hyvä. Moro. Ei, joo, kiitos kaikille videosta. Tällä kertaa tuli turpaa. En tiedä mikä musta on, että mä hävisin. No, Dokki sai äijät sinne yhdessä rundissa, yhden ilmaisen rundin. Kun se ampui mut sinne spawnille, mut ei se haittaa pikkusummi, ei enää paljon, mut joo. Äijät, laittikaa sitä koodia arskaa soppi, jos haluatte lisää, että mä käyn vetää eri ihmisiä vastaan tokeneita. Koska teidän takia mä pystyn maksamaan nämä. En mä muuten pystyis. Et käykää pistä koodia arskaa, joten soppi, mitä sä rohtaa erittäin paljon. Jut, sommera.